Mutta tämän iltapäivän aloittaa hienosti, sopivasti tähän teemaan. Me jatkamme vähän siitä, mihin me jäimmekin. Eli ihminen, joka pystyy vaikuttamaan näihin aamupäivän asioihin, niin meillä on täällä ministeri Sanni Grahn-Laasonen, ja hän on hienosti lupautunut tulemaan pitää meille puheenvuoro, ja nimenomaan myöskin näistä asioista, joita äsken mainittiin. Hienoa, että olet päässyt tänne, ja tervetuloa kovasti. Kiitos. Korkealla. Hyvät ystävät, täytyy sanoa, että tulin hetki sitten paikalle, ja täällä kyllä aistii semmoisen innostuksen tunnelman, että on hieno tulla tällaisina aikoina visioimaan uutta ja katsomaan vahvasti tuonne tulevaisuuden suuntaan. Ja myöskin se, että miten me voidaan ratkaista monia maailman ympäristöhuolia uuden teknologian ja uusien tapojen kautta. Kaikki tiedämme, että maailmanlaajuisesti kulutus lisääntyy, väestö kasvaa, luonnonvarat hupenevat ja ympäristömme ei tätä kehitystä loputtomasti kestä. Samaan aikaan Suomi tarvitsee kipeästi uusia tapoja luoda kestävää kasvua, työpaikkoja ja hyvinvointia. Kiertotalous, tämän päivän teemamme, tarjoaa vastauksia näihin moniin polttaviin kysymyksiin. Olemme tänään kuulleet täällä, tai itse asiassa mä en kuullut, mutta Twitterin perusteella huomasin, että siellä kyllä niin kuin viesti tuli selkeästi, että kiertotalous on enemmän kuin tehostettua kierrätystä. Se on kokonaan uusi tapa ajatella, ja se on talousmalli, jossa tuotteet ja prosessit suunnitellaan siten, että jätettä ei tulevaisuudessa synny ja että materiaalit sekä niiden arvo säilyvät kierrossa. Tässä kiertotalouspuheessa ei ole kysymys degrowth-ilmiöstä tai siitä, että se jollain tavalla uhkaisi tätä meidän talousjärjestelmäämme tai tulevaisuuden kasvua, vaan se on kaikkea muuta kuin sitä. Se on uutta tapaa ajatella, se on uutta liiketoimintaa, jossa Suomelle on valtavat mahdollisuudet. Pitkällä aikavälillä muutos kohti kiertotaloutta on itse asiassa väistämätöntä. Kiertotalous ei ole vaihtoehto, vaan se on yksinkertaisesti välttämättömyys. Jos me ryhdymme näihin muutoksiin nyt, niin voimme olla etujoukoissa vaalimassa ympäristöä tulevia sukupolvia varten ja samalla luoda kestävää liiketoimintaa ja työpaikkoja Suomeen. Euroopan unionissa myöskin kiertotalous on ollut vahvasti esillä. Komissio on kiertotaloustiedonannossaan todennut, että kiertotalouden toimenpiteiden avulla voitaisiin saavuttaa nettosäästöt, jotka ovat 600 miljardia euroa tai 8% EU:n yritysten vuosittaisesta liikevaihdosta. Puhutaan isoista volyymeista. Samalla voitaisiin tehdä ympäristötekoja, vähentää vuosittaista kasvihuonekaasupäästöjä 2–4% noin arviolta. Vuoteen 2030 mennessä voitaisiin komissioarvion mukaan luoda yli 2 miljoonaa työpaikkaa enemmän kuin jatkettaessa entiseen tapaan. Ennen joulua uusi komissio ilmoitti, että se vetää pois uuteen valmisteluun kiertotalouspaketin yhteydessä tekemänsä aloitteen EU-jätepolitiikan ja kierrätystavoitteita koskevien jätedirektiivien uudistamisesta. Aloite varmasti tarvitsee hiomista, mutta tämä poisvetäminen ei ollut oikea signaali. Jäsenmailla Suomi mukaan lukien on tahtoa edistää näitä kunnianhimoisia eteenpäin katsovia ja samalla realistisia kierrätystavoitteita, ja tulemme sitä myöskin muiden jäsenmaiden kanssa komissiolta edellyttämään. Euroopan unionin aikatauluista riippumatta Suomen on aika valpastua täällä kotikentällä. Tänään on jo moneen kertaan todettu, kuinka Sitran tuoreen vakuuttavan selvityksen mukaan kiertotalous tarjoaa Suomelle hyvin varovaisestikin arvioiden 1,5–2,5 miljardin euron taloudellisen potentiaalin ja uudistumismahdollisuuden. Tätä mahdollisuutta ei ole varaa olla käyttämättä. Meillä on jo nyt paljon hyviä esimerkkejä kiertotaloudesta Suomessa. Jos nyt pari esimerkkiä otan, niin uusikaupunkilainen Sybimar on kehittänyt vesiviljely- ja kalanjalostukseen suljetun kierron ratkaisu, jossa ravinteet, vesi, hukkalämpö ja hiilidioksidi kierrätetään takaisin ruoan ja energian tuotantoon. Ja seuraavaksi ei edes tarvitse vetää kovin paljon kotiin päin, kun sanon, että kotikaupunkini Forssa on kiertotalouden edelläkävijöitä ja siellä sijaitsee Suomen ehkäpä mahdollisesti pisimmälle kiertotalouden ympärille muodostunut keskittymä, joka on synnyttänyt monipuolisia teollisia symbiooseja. Lähialueen ja elintarviketeollisuuden biojätteistä tehdään Envor Groupin toimesta biokaasua, jota käyttää energiana lasivillatuotannossa Saint-Gobain Isoverin tehtaalla.
Raaka-aineena tehtaan tuotannossa toimii Uusioaines Oy:n toimittama kierrätyslasi. Lopputuotteista osa menee vieressä sijaitsevalle Parman betonielementtitehtaalle valmiselementtien eristeeksi. Tänään kuulemme iltapäivän aikana vielä lisää esimerkkejä, mutta meillä on jo olemassa olevia hyviä alkuja, joita kannattaa monistaa eteenpäin ja joista varmasti joiden ympärille ja syntyy uutta toimintaa ja uusia avauksia vielä näiden toki lisäksi. Toisaalta ei sovi myöskään unohtaa ihan kuluttajamarkkinoita. Erilaiset jakamistalouden muodot vahvistuvat koko ajan. On kehittyneitä nettikirpputoreja, yhteiskäyttöautoja ja niin edelleen. Nämä on sellaisia asioita, joista tulevaisuudessa tulemme kuulemaan aivan varmasti lisää. Mahdollisuudet ovat lähes rajattomat. Mutta sitten tullaan siihen kysymykseen, hyvät ystävät, että mitä sitten pitäisi tehdä, jotta kiertotaloudesta tulisi arkipäivää ja osa suomalaista elämänmuotoa ja elinkeinotoimintaa. Millä konkreettisilla toimilla pääsemme eteenpäin? No ensinnäkin voidaan tarkastella lainsäädäntöä ja verotusta. Kiertotalouden tuotantoa, tuotteita ja palveluita säätelevät erityisesti tuotelainsäädäntö, hankintalainsäädäntö, maankäyttö- ja rakennuslainsäädäntö sekä ympäristölainsäädäntö. Näitä tulee kehittää fiksusti ajattelemalla niin tukemaan kiertotaloutta edistäviä ratkaisuja. Ekologinen verouudistus ei ole vielä lähellekään valmis. Verotuksen painopistettä tulee edelleen siirtää työn verottamisesta ympäristölle haitallisten toimintojen verottamiseen. Kiertotaloutta voidaan edistää monin erilaisin verotuksellisin keinoin, ja tämän tulee olla vahvasti heti ensiaskeleista lähtien seuraava hallituksen agendalla. Toiseksi meidän on ymmärrettävä, että toimivat kotimarkkinat ovat avain menestykseen myös kansainvälisesti. Ymmärsin niin, että täällä on tänään paljon näistä kotimarkkinoista ollut puhetta. Tarvitsemme Suomessa lisää kierrätysmarkkinoita tukevia innovaatioita, tutkimusta ja kehitystä, uusia liiketoimintamalleja, tuotteiden ekosuunnittelua. Tässä yhteydessä haluan vielä erikseen korostaa julkisten hankintojen merkitystä ja myös yritystason cleantech-hankintoja. Toisaalta kansalaiset ja kuluttajat ovat keskeisessä roolissa kiertotalouden mahdollisuuksien toteuttajina. Se on selvää, että kiertotalouden on perustuttava markkinalähtöisyyteen. Arvoisat kuulijat, suurin muutos kohti kiertotaloutta lähtee yrityksistä ja kuluttajista, jokaisesta meistä, mutta politiikan keinoin muutosta voidaan myös vauhdittaa. Ympäristöministeriö selvittää ja toteuttaa omalla toimialallaan kiertotaloutta edistäviä toimenpiteitä ja pyrkii kunnianhimoisesti poistamaan esteitä. Tässä ihan muutama listattu asia, mitä meillä on tällä hetkellä meneillään. Etsimme parhaillaan keinoja, kuinka tukea kiertotaloutta edistäviä ratkaisuja Suomessa. Tämä tehdään valtioneuvoston selvitys- ja tutkimustoiminnan puitteissa. Suomi on jättänyt myös komissiolle noin 15 miljoonaa euron rahoitushakemuksen kiertotalousajattelua tukevasta alueellinen resurssitehokkuushankkeesta. Tässä on mukana monia yrityksiä ja muita toimijoita 3 eri alueelta. Lisäksi ympäristöministeriö perusti jätealan strategisen yhteistyöryhmän syyskuussa 2014. Ryhmän tavoitteena on muun muassa seurata ja analysoida jätehuollon tulevaisuutta ja edistää jätealan lainsäädännön kehittämistä. Yhteistyöryhmä toimii esimerkiksi valtakunnallisen jätesuunnitelman laatimisen ohjausryhmänä. Mutta koska kiertotalous on paljon muutakin kuin jätehuoltoa, aion laajentaa yhteistyöryhmän toimenkuvaa laajemmin kiertotalouteen. Yhteistyöryhmän laajapohjaisuus antaa tälle hyvät mahdollisuudet. Pian laitamme käyntiin myös työn ryhmän, jonka tehtävänä on laatia jätelainsäädännön soveltamisohjeita sekä identifioida jätelain mahdollisia muutostarpeita. Tämä työryhmä tulee työskentelemään jätealan strategisen yhteistyöryhmän alaisuudessa. Näiden lisäksi on päätetty muun muassa jätteiden hyödyntämistä maanrakentamisesta koskevan niin sanotun MARA-asetuksen uudistamisesta ja valtakunnallisen jätesuunnitelman uudistaminen on aloitettu. Lisäksi ministeriössä lähdetään selvittämään tarvetta ja mahdollisuuksia valmistella kansallisia jätteeksi luokittelun päätymistä koskevia kriteerejä. Kuulostaa ehkä byrokraattiselta, mutta oikeasti tärkeitä asioita, jotka toivottavasti näiden toimenpiteiden kautta saadaan eteenpäin kiertotaloutta vauhdittavasti. No sitten tullaan aiheeseen, josta tässä alustuksessa olikin jo maininta, näihin meidän jäykkiin hidastaviin lupaprosesseihin. Ja tämä on sellainen työ, joka on ollut ensimmäisestä hetkestä saakka, kun tähän tehtävään nousin, niin yksi tärkeimmistä painopistealueista, koska sillä on valtava merkitys paitsi meidän kansantalouden kannalta, niin myös sen hyväksi, että me saamme ympäristöfiksuja uusia teknologioita, uusiutuvaa energiaa, uusia tapoja tehdä
eteenpäin Suomessa ja että nämä investoinnit voi lähteä liikkeelle. Meillä on tällä hetkellä ministeri Lauri Tarastin johdolla arviointiryhmä, jossa myös Sitra on mukana, jonka tehtävä on helmikuun loppuun mennessä etsiä parhaat keinot lupaprosessien vauhdittamiseen ympäristönsuojelun tasosta tinkimättä. Tarvitsemme uusia tekemisen tapoja myös tässä, sillä liian usein ne ympäristöfiksut teknologiat törmäävät vanhaa joustamattomaan lainsäädäntöön ja lannistavaan byrokratiaan. Uudet innovaatiot tarvitsevat pikemminkin vauhtia, eivät tämänkaltaisia hidasteita. Ja tämä on sellainen työ, jossa pyritään tuloksiin. Meillä on jo nyt lupaprosesseihin tulossa vauhditusta ympäristönsuojelulain toisen vaiheen myötä vähentää lupahakemusten määrää tällä ympäristöpuolella 20%. Mutta tämä on alkusoittoa ja nyt meillä on sitten jatkotyö käynnissä ja siinä edetään reippain kunnianhimoisin askelin. Lopuksi haluaisin korostaa alueellisten ja paikallisten ratkaisujen merkitystä. Käytännön investoinneista ja toimintaratkaisuista suuri osa tehdään alueilla, joilla on erilaiset lähtökohdat, ominaispiirteet ja vetovoimaa. Samalla kun Suomi ja maailma kaupungistuvat, kasvaa nimenomaan kaupunkiseutujen merkitys innovaatioiden kehittäjinä ja käyttöönottajina. Meillä Suomessa jo monet kaupungit, kuten vaikkapa Turku, Forssa, Jyväskylä, ovat etujoukoissa kehittämässä kiertotalouden kestäviä ratkaisuja. Ja tähän työhön haluan kannustaa kaupunkeja rohkeasti mukaan. Meidän on tehtävä kotiläksyt täällä Suomessa hyvin, arvioitava omat mahdollisuutemme, lähdettävä rohkeasti globaaleille markkinoille. Tiedämme, että edelläkävijät vain voivat olla voittajia ja Suomella on erittäin hyvät lähtöasetelmat nousta kiertotalouden edelläkävijäksi. Sitra on käynnistämässä oman ohjelman kiertotalouden toteuttamiseksi, jossa edistetään kiertotalouden kuluttajalähtöisiä liiketoimintamalleja. Valtioneuvosto tukee lämpimästi aloitetta ja haluaa olla mukana yhteistyössä Sitra ja yritysten kanssa synnyttämässä uutta kiertotalousliiketoimintaa. Sitä Suomi ja maailma tarvitsevat. Kiitos.